que प्रभु सचमुच हम लोग का सारा दुख आज जो विश्वास का तो थयो अने आज पण हो मजबूत विश्वास انه يساعدنا جميعا تشمنا будет проповедоваться в нашей стране. Luvulla elettiin niin sanottua kylmän sodan ja kilpavarustelun aikaa. Noihin aikoihin lännen kristityt alkoivat tiedostaa rautaesiripun takana elävien kristittyjen ahdinkoa. Näillä kristityillä ei ollut kokoontumismahdollisuuksia eikä hengellistä kirjallisuutta. Mutta heillä oli radio. Myös Suomessa alettiin noihin aikoihin ymmärtämään yhä selvemmin radioaaltojen mahdollisuutta ylittää kaikenlaisia rajoja. Radioaallot ovat Jumalan luomaa todellisuutta ja ne haluttiin valjastaa lunastuksen sanoman palvelukseen. Niinpä vuonna 1973 Suomeen perustettiin radiolähetysjärjestö, jonka tavoitteena oli herätellä suomalaisia kristittyjä kantamaan vastuuta erityisesti rautaesiripun takana asuvista kristityistä. Kristityistä, joille muulla tavoin Raamatun sanan vieminen oli vaikeaa. Tuo järjestö sai tehtävänsä mukaisen nimen, sanansaattajat eli Sansa. Alusta alkaen oli selvää, että näin pieni, mutta asialleen vihkiytyneiden nuorten joukko ei voinut yksin kantaa vastuuta näin suuresta haasteesta. Siksi oli tärkeää, että saatoimme kertoa tästä asiasta toisille kristityille ja haastaa mukaan myöskin kokonaisia seurakuntia. Eri puolilla maatamme kokoontuivat kristityt yhteen rukoilemaan lähetystyön puolesta ja uhraamaan myöskin varojaan lähetystyön eteenpäin saattamiseksi. Sanansaattajien toiminnan alkuvaiheessa aivan erityisellä tavalla toimintaa ohjasi halu auttaa kristittyjä suljetuilla alueilla heidän toiminnassaan ja myöskin heidän tavoittaessaan uusia ihmisiä. Ja juuri näillä suljetuilla alueilla elävien kristittyjen ja ihmisten tavoittamisessa radio on ollut merkittävä väline, ja tämä ohjaa sanansaattajien toimintaa yhä edelleen. 2000-luvun maailma on toisenlainen kuin maailma 1970-luvun alussa. Poliittiset suhdanteet ovat muuttuneet. Raamattujen ja kristillisen kirjallisuuden vienti entisiin Itäblokin maihin ei ole enää ongelma. Myös tiedonvälitys on muuttunut. Kännyköiden, internetin ja satelliittitelevision kehittymisen myötä evankeliumin vieminen eri puolille maailmaa on huomattavasti helpottunut. Evankeliumi on hyvä uutinen. Sähköiset viestimet tavoittavat kerralla kohtuullisin kustannuksin miljoonia ihmisiä. Toisaalta radio on hyvin henkilökohtainen väline. Se tavoittaa yhden ihmisen hänen omassa elinympäristössään. Koska mediakulttuuri muuttuu voimakkaasti, myös television käyttö on tehokasta evankeliumin viemiseksi siitä osattomiin. Dear God, you are like a father, and your emails and letters often help other viewers. أهلاً ومرحباً بكم في هذا البرنامج قصة اليوم. نشكركم من أجل استماعكم. Ihmiskunnan väkiluku on jatkanut voimakasta kasvuaan. Myös islamin nousu on yllättänyt monet. Niinpä näkökulma on laajentunut käsittämään koko maapallon. Sähköisten viestimien avulla ihmiset voidaan tavoittaa sanomalla Jeesuksesta Kristuksesta riippumatta siitä, missä he asuvat. Esimerkiksi moneen islamilaiseen maahan ei päästetä lähetystyöntekijöitä ja kristittyjen julkinen kokoontuminenkin on joko rajoitettua tai jopa kokonaan kiellettyä. Monet siellä asuvat ihmiset voivatkin kuulla evankeliumia vain, jos se lähetetään heille sähköisessä muodossa, esimerkiksi radion tai television kautta. Erityisesti monet naiset ovat siinä asemassa, että radio saattaa olla heidän ainoa yhteytensä ulkomaailmaan.
Radio voikin siis olla ainoa sanansaattaja, joka kertoo heille, että on olemassa Jumala, joka rakastaa heitä. Radion etu on siinä, että se kulkee mukana kamelin selässä niin kuin käsilaukussakin. Sitä voidaan kuunnella kodin seinien sisällä tai yksinäisyydessä, vaikkapa vedenhakumatkalla. Radioaallot ulottuvat kaikkialle. Niiden välityksellä kaukainenkin lähimmäinen saa kuulla maailmankaikkeuden parhaimman uutisen. Siksi Sansa on edelleenkin olemassa.